jossain puun takana. Just. Vittu kun painaa. Nyt se lähtee tulemaan. Potkii niin vitusti. Otetaanko kokko? Tää on vittu iso kala. Tästä se jossain niin vitun. Tää painaa niin perkeleesti. Vittu. Ei tää on varmaan kala lainkaan. Onko se joku oksa? En mä tiedä. On se kala. Mikä? Pakko se on kalaa, kun se on koko narun vetänyt. Tää on joku ihan hirvi. Se ei tuu tuohon reikääkään. Vittu. Nykii se vittu koko ajan. Se on jonkun puukeppi tulee sen mukana tai jotain. Vai onko se vähän jäässä siellä pitemmältä se? Koko ajan. En mä usko, että se sieltä. Ei. Kyllä se sieltä tulee sitten. Se saadaan vähän. Mikä juttu tää on? Vittu kun ei. Onko se uinut jonkun kepin Yli ja se on risun yli ja ali? Näytä tonne reikään paljon. Joo, se on joku keppi tossa. Ja se turpa on tossa, se on vitunis. Ei se mikään iso ole, mutta se ei tuu sen kepin kanssa. Siinä on joku keppi mukana.